Kuinka moni teistä lukee päivittäin lehtiä? Esa. Esa. Tämä ei ole mikään komma kysymys. Nyt on lauantai, niin Esa muistatte vaikka torstai. Keskiviikko viisi. Viime viikolta joku. Kuinka moni teistä käyttää yli tunnin päivässä? Kuinka moni teistä osaa suoraan vastata? Maanantai, tiistai, se on ollut. Irlanti. Tapio Perho arvaa. Ei se jää mieleen, siis se voitti. Tämä ei ole mikään kombo, vaan se jää mieleen. Se uutisvirta, ne tunnit, joita me käytetään uutisen parissa, niin se ei jätä se, mutta se selkeä muistakuvaa. Ne kyllä rakentaa maailmankuvaa. Ei ole isää. Ei ollutkaan. Sanotaan luvan. Mulla on ollut.